kyllä tuossa ääni kuuluu. Ääpyys resettas, niin pitää käydä juoksemassa. Ottaa vähän pitemmän kerralla tuosta. Vaikka näin perus. Tai te tykkää tämmöstä erittäin unkapunka kompista. Mikä umpi tuo? Missä on mulla se? Oikeastaan vedetäänpä tuolla. Solidify! Torn to oblivion! Missä sä jää tuolla? Nohtet on molemmilla puolilla asioita. More speed! Freeze to the core! Shudder! I will have order. Stabilize. Näissä mennään melkein pitempään näissä alemmissa floorissa, kun vihollisia tulee niin paljon. Vaikka onkin aika kevyitä. You can get away. Kolme minuuttia. Kamisa to art. Sumetsu! Access denied. No touching. Missiä. Hold the line. Take flight. Monesti olet tätä asiaa kuolee yköisellä, niin sitten se jääkin henki ja sitten sitä saa etti. This is order. Gather. Beg for mercy. More speed. Blood of frost. To oblivion. Order guide you. Okay. What happened? Time for takeoff. Embrace the ice. Access denied. Suffocate. Freeze. Billowing surge. Replace my hammer. Enpä tiedä miksi tein noin. All hail. Tuli tarkoitus laittaa kanjo ulti. Think you can get away? Sakura swirl. Access denied. Test subject. Minuuttia. Order's given.
Orders received. Siinä piti ottaa selville, että kauan kannattaa mennä tämän läpi sinne. Keskiverto ajaa sinne. Jos ei vielä mitään erityisiä speedrunneja, vaan muutaman kykkään. Gather! Crush! Vengeance will be mine. Shudder. Torn to oblivion. Kannata Claymorella hakata sitä varsinkaan jos se on kryy. Time for takeoff. Blaze over. Allow me. Born of ice and frost. Tähän saisi tulla se, että näkisi, että mitä tuossa on. Pitää aina exittää. Tympäsee joka kerta. Monta sekuntia säästäisi tuossa. Perus unka bunka. Think you can get away? Decided by destiny. Born of ice and frost. No, yeah, se oli kyllä. Ball shot. Can't handle your drink. For Rex Lapis. Next up. Time for takeoff. Wouldn't gliding be no touching. Tämä on kyllä mielenkiintoista paikkaa noita muureja. Blood of frost. Beg for mercy. Now you shall perish. Shine down. I will have order. Saivat kilvet pystyyn, mutta ei se ollut niin hiasta. Orders given. Orders received. Shutter! Tää on mennyt tuo. Inazuma shines eternal! Stabilize! Vengeance will be mine! Yeah.
oletin, että tulee toinen alkku, ei koskaan katso, että montako vihollista tuossa olisi buffina. Eikä muista ulkoa noita suuren perteen vai, että mitä on missä. Time for takeoff. This is long overdue. Written in the stars. No touching. No, it's not like that. Shake it and stir it. Here we go. Access denied. Revelation. All hail. Can't handle your drink. Huh, think you can get away? Yeah! No touching. Delve into destiny. Born of a... Order guide you. I'll be for the abyss. Stabilize. Beg for mercy. Sacred name. Fortune preserve. Torn to oblivion! There is no escape! Crush! Eye for an eye! Illusion shut! Go! Stabilize! Shudder! Like a vanilla hit. Freeze to the core. Shine down. Gather. Beg for mercy. This is order. Illusion shattered. Shudder.